Hei, olen taas saanut uuden video aikaiseksi. Tai jos ihan tuota puhutaan, niin mä teen nämä kronologisesti alusta loppuun ja mulle ei tässä vaiheessa ole hirveästi muuta kuin joku kässäri ja sit niin Tämänkertainen peli on Bioshock Done. Valintaprosessi meni enimmäkseen niin, että kokeilin peliä kokoelmastani ja valkkasin sen, mistä tuli eniten mieleen sanottavaa, mutta tää sai kisata pointteja myös aggressiivisen kirkkaan vihreästä kasetistaan. Sitten tulee mieleen yksi paita, mikä mulla oli tyyli 5-vuotiaana ja mihin hyökkäsi jollain ulkomaan matkalla kerran 1 000 000 hyönteistä ja luulin, että ne oikeasti söis mut. Vähemmän pelottava esimerkki muistuttaa myös kaikkia demonimönjiä Vovissa. Tämä nimi on myös muuten hieman jännä. Meillä sivistysanat kuten biologia muodostetaan pääsääntöisesti ottamalla alkuperäisen, yleensä kreikan tai latinankielisen sanan kirjoitusasuu, muokataan ihan pikkusen ja äänetään niin kuin se olisi suomea. Näiden kielten ääntämys ei ole meille kovinkaan outoa, joten tämä toimii yleensä aika hyvin. Japaniksi taas useimmat tämmöiset otetaan suoraan englannista, jossa sanat äänetään ihan miten sattuu ja kirjoitetaan fonettisesti, eli sen mukaan mitä se kuulostaa, näillä katakana-tavumerkeillä. Mikä on siis meille bio, on heille bio. Esim. Resident Evil on japanissa biohazardo. Tai siis biologia itsessään on japaniksi seibutsugaku, eli elävä asia tutkimus, ja bio on tässä vaan semmonen hienolta kuulostava skifietuliite niin kuin Ultraman tai Hyperbeam, joka tässä kontekstissa tarkoittaa... Hetkinen, mitäs biosoturia edes oikeastaan tarkoittaa? Yleensä soturit on biologisia, ja sit taas mainitaan, jos ne on robotteja tai kiipatsaita tai kyborgeja tai jotain aivan muuta. Suomalaiset varusmiehet on ainakin biosotureita, koska hajoavat luontoon lähes välittömästi. Jäin miettimään kirjoitusasua aivan liian pikäksi aikaa, koska tästä tuli oikeasti pulma, kuten Excelin listaa kaikista peleistäni. Meneekö tää nyt kohtaan BI vai BA? Nähtävästi päätin lopulta pistää fonettisesti BA, mutta näiden pähkäilyyn meni kyllä aivan liikaa aikaa. Esimerkiksi Super Famicomille oli noita superalkuisia pelejä melkein viidennes kaikista, ja laitoin melkein kaikki S-U-P-E-R, mut sit Supaa Koko Jakkyy, eli superlukio pesäpallo päätin laittaa Supaa, koska en mä tiedä, aivot kai luki sen vaan tolleen. Toisaalla taas pistin Mikkiino Magikadu Adventurea kokonaan japaniksi tavutettuna, vaikka se on selvästi olevina englantia, varmaan koska etiketissä teksti oli japaniksi, mut... Onneksi tämä on henkilökohtaista käyttöä varten ja ihmiset saavat tietää heikosta kirjanpitotavasta, niin vain jos erikseen vaivaudun kertomaan siitä. Lista on tosiaan tullut valmiiksi edellisessä videossa esiintyneiden konsolien osalta. Famicomille löytyy 228 peliä, joista 115 ilmestyy vain Japanissa, plus 5 europeliä ja yksi jenkki, mitä en edes muistanut omistavani. Superille taas on 107 peliä, joista 39 ilmestyy vain Japanissa, ja Nipakuusnepalle 9 japanilaiset peliä, mitkä ilmestyy kaikilla alueilla, sekä niin ikään joka paikassa ilmestynyt europeli, josta myöskään en tiedä, mistä se on tullut. Ai niin, tästä itse pelistäkin pitäisi ehkä puhua vähän se. Kiihdytetään tahtia pikkasen. Oho, tässä alkaa intro heti kättelyssä. Länsikalenteri 2021 vuosi, maapallo lisääntyy ja elämänmuoto invaasio tehdyksi sukupuuttotilanne ollessa silloin ihmisten toivo kantain yksin huorukaiden menneisyyteen matka teki. Sen nimi Dan, maapallo inkriisalta takaisin ota, rakkaus tekee maapallo pelasta. Onkohan tuo käärmennyt ilkkuvarkvihollinen vai se, joka lukee meille tätä tehtäväantoa? Kiva menumusa. Tykkään, miten luottavat kaikkeen osaavan lukijat on Senshin ja Tatakain kanjit, mutta aakkosille kirjoittuun Daniin pitää laittaa furikanat, että se tosiaan luetaan Dan. Niin, ja tässä on alaotsikkokin, Inkuriisaa tono Tatakai, eli taistelu Inkuriisaan kanssa. Wikipedia ja useimpien muiden lähteiden mukaan se on Increaser, eli lisääjä, mutta tästä on olemassa myös epävirallinen romhack-käännös, jossa se on käännetty Inkliesar. Tuo toinen on kai yritys saada tää pahiksen nimi kuulostaa läntisen korvaa hienommalta, mut kyllä tuo Inkriiserki kuulostaa japanilaiselle eksoottiselta ulkomaalaiselta termiltä. Ja vertailun vuoksi esim. Dragon Ballissa oli pahiksia kuten Frieza, eli pakastin, Garlic ja Vinegar. Ja maailman hillityimmässä sarjassa JoJo'ssa suurin osa hahmoista on bändejä tai biisejä, ja puoli- ja vitososan pahiksista voi tilata pizzeriasta. Tämähän vaan on yksi japanisen populaarikulttuurin harrastamisen hassuuksista. Mutta painetaan vihdoin sitä starttia. Okei, tää on kai se meidän aikakone. Todellinen trippi ajan läpi. Mitähän pitkään me mennään? 99! Onko tää ennen vai jälkeen Matrixin ilmestymiseen? Pelin vaihtoehtoishistorian poikkeamakohta taisi olla vähän aiemmin ja elokuvateatterit ei välttämättä ole enää auki. Toisaalta mä nauhoitan tätä toivoakseni pahimpaan korona-aikaa ja baarit on vieläkin ihan täynnä, joten estäisikö tämmönen alieni-invaasio kakketään?
Ensivaikutelma on, että aika perus 8-bittinen side-scrolleri, jossa on vähän kaslevania tyyliset kontrollit, eli ei voi juosta tai vaikuttaa ilmassa hypyn suuntaan. B-stä hyökkää, enkä aluksi tajunnut, että tökkääks tuo miekalla vai millä, mut kansiartistina tässä on jotkut extendavat käsiteräjutut. Viholliset tiputtaa hohtavia e-pallukoita, eli sanotaan vaikka et euroja. Ja ovista mennään kansainvälisen standardin mukaisesti sisään painamalla ylöspäin. Moi! Jos tulloo ovi vastaan, niin meppä sisään. Voit löytyy kaikenlaista. Eli tää on ilmeisesti semmonen kiva avulias alieni. Vai onko Increaser mutatoinut ihmisiä? Tää herättää yhtä paljon kysymyksiä, enkä edes ala miettimään, miksi nuo seinät näyttää tolta. Tämän jälkeen Dan jää seisomaan ovea päin, kun mikäkin tylypakit saanut kaupustelija. Jäin ihmettelee, että miksi tähän oma freimi, ja kyllä, milloin tahansa voi kääntyä poispäin ruudusta tuijottamaan taustaa. Tästä ei ole käsittääkseni mitään hyötyä, koska vihollis kyllä huomaa ja vetää turpaa, vaikka näin tekeekin. Dan ei ole muuten kauhean ilmeikäs, mutta näyttää kyllä tosi tuskaiselta, kun ottaa vahinkoa, varsinkin kontatessaan. Tosiaan, tällaisissa peleissä pystyy yleensä menee kyykkyyn, mutta konttaaminen on vähän harvinaisempaa. Plänkkäämisen maailman ennätys 1999. Vielä harvinaisempaa on se, että tässä pystyy kontatessaan myös hyökkäämään. Ei tuu mieleen toista peliä nyt äkkiseltään, missä näin voi tehdä. Ja mitäs tämä oven takana? Oho, normaalin näköinen ihminen. Kentän läpipääsemisen ehto on voittaa Mazaa Increasaa. Siis jatka räikeästi rikkoo kayfabea puhumalla kentästä. Tosin tässä vaiheessa taisi viimeistään tulla selväksi, että niin, kyse ei ole yksittäiset pahikset nimeltä Increaser, vaan lajista nopeasti lisääntyviä olentoja, mitä se nimikin kai koittaa vihjata. Kyse on siis tavallaan huonosta enkusta, mutta itse olen omissa japanin opinnoissa sekoittanut transitiivi- ja intransitiivi-verbit niin monta kertaa, että en kehtaa haukkuu asiasta. Haha! Stab stab. Ja mitäs täällä? Oh, hissi. Mun pitää itse painaa alaspäin. Olin 99 ite noloteini poika, enkä mielelläni muistele niitä päiviä. Oli ihan unohtunut, että hissit ollutkaan automaattisia vielä silloin. Tuolla ylhäällä näyttäisi oleva ovi, mutta siitä ei oikeasti pääse, joten ei edes yritetä. Okei, tässä meni vanha-aikaiseen, mutta ylipäätään tässä pelissä on jotenkin tosi oudon vaikea välttää osumia. En oo missään nimessä maailman paras kaikissa mahdollisissa peleissä, mutta näitä muinaisiakin on tullut tahkottu aika paljon, eikä yleensä ota näin paljon osumia heti ekoiskentissä. Yleensä tämän ajan peleissä viholliset kävelee ees taas ja ehkä ampuvat puol randomisti ympäriinsä, mutta tämä tuntuu siltä, kun ne oikeasti yrittäisi aktiivisesti hämätä ja iskee silleen yllättäen. Pahre tuntuu pärjäävän vanhalla intiniksillä, eli ottamalla ekan parin naamaa ja pieksemällä vihunkua vielä kuolemattomuusvälkkyminen päällä. Tässä 40 euroa. Pidetään vaikeina aikoina huolta toisistamme. Ota ja mene sanomatta mitään. Ai, kiitti. Mitä jos tuohon menee uudestaan? Meillä ei ole enää mitään asiaa. Jatka eteenpäin. Vitsaili aiemmin, että vaikutettiin kaupustelijalta, mut ollaanko me sittenkin maailmanpelastusrahastoon varoja keräävä feissari? Taas. Nyt väisti jotain. Lyönku vielä välkyy ja... Hei, jos tuo voi knockbackata, niin miten tässä pitäisi mennä? Ja sitten jos menee kyykkyyn, se kävelee päälle ja... Toisaalta valkasin tietoisesti vähemmän tunnetun pelin, mitä on itsekin pelannut aika vähän, et ehkä sitä olisi upottanut yhtä paljon aikaa kuin kontraan tai gimmickiin, niin tuntui helpommalta. Tosi justiis kenttä alkoi haarautua ja onnelle aika huono sokkelois, joten päätin mennä ekasta ja saavun näköjään eka Dark Souls Ashlake. Onkohan tuon oven takana viimeinen muinainen lohikäärme? Ja hyvää päivää. Arvatteko, mitä tämä tyyppi sanoi ensimmäisenä? Ni hao! Hiton Aifun poveruppia ei saa muuta kuin tästä kaupasta. Sitten, tätä on vaikea arvioida kielestä, mitä ei osaa läheskään täydellisesti, mutta tää vaikuttaisi puhuva semmoista, minä lupaa hyvä diili, ottaa raha, antaa tuote tosi nopea, tyyppistä japania. No otetaan vaan lämpöveitsi, shie sullekin. Nyt tää tökkäämin sijasta heittää tätä asetta. Numpi kuja eli pala... Hei, mit... Nyt, en tiedä miten selvisin tosta, mut kelpaa. Tässä on tosiaan se perinteinen, että piikit tappaa muuten kerrasta, mutta jos välkkyy pienemmän osuman jäljiltä, niin joo, ei ne ole sitten vaarallisia. Tää kenttä tuntuu aluksi ihan kauhealta värioksennukselta, eikä tää ole nätti kautta vaan missään nimessä, mutta on tää ihan ok, kun silmä vähän tottuu tummankeltaisiin kuplaseiniin ja puolukkopäällysteisiin teihin. Vähän tulee mieleen joidenkin Contrien loppupääkentät ja pari Meg Brockmanin kenttää, mut vertaili vähän, eikä näitä lopulta niin samannäköisiä oo. Ovien takana aina jotain jännää, joita mennään vilkaseen. Hei Tenava, otatko sumoa mua vastaan?
Saat jotain hyvää, jos voitat. Oh, okei. Okay. Luulin, että nausikalaiset tykkää vaan domjotista ja puukkohipasta, mut mikäs siinä? Voittaakseen pitää rämpätä aata, mikä on tämä ajan urheilupeleille ennenkuulumaton ja tuore pelimekaniikka. Tässä kestää ikuisesti. Mitähän vielä nää vois sanoa? Ah, noi merkit tossa yllä. Ne luetaan virallisesti osy, mutta äännetään os. Ne on semmonen fraasi, mitä sanotaan, jos halutaan ylikorostaa omaa miehekkyyttä, tai harrastetaan Kyokushin karatea, tai olla oikeasti sitä mieltä, että Otokuchuku on hyvä sarja. Ai, aika loppui, joten tasapeli. Joo, tossa oli voittaja hyvin epävarma kyllä. Joo, Abajo sullekin. Abajo on niinku sayonara, mutta paljon kuulimpi. No niin, ja jos joku vielä sitä mieltä, että mä oon vaan huono tässä pelissä ja tässä on helppo olla ottamat osumia, niin kertokaa, miten tässä pitäisi mennä. Tuossa putkessa ei sitten voi hypätä, ja jos menee kyykkyyn, niin toi mölli joko juoksee päälle tai karkuu. Peli on hyvä muistinenkin, eikä viholliset katoa kokonaan, jos poistuvat heke ruudulta. No, vaan kahdesti turpaa, se on ihan ok. Tässä vaiheessa voisi mainita pelin musiikeista. Musta on ihan kivoja retropimputuksia ja jokaiselle viestä kentästä on oma biisinsä. Jos kiinnostaa, mutta ei jaksa pelata tätä ite, niin koko soundtrack löytyy kanavalta Nikos 8-bit Stereo. Pelin säveltäjänä toimi Tsukasa Masuko, joka Megami Tenseivikin mukaan käytti taiteilijan nimeä Project Satan ja sävelsi myös monta muuta varhaista Atluksen peliä. Niin joo, sitä ei lue missään, mutta ilmeisesti tämä on yksi nykyään lähinnä Persona-sarjassa tunnetun Atluksen ensimmäisiä pelejä, ennen kuin olivat tarpeeksi isoa laittaa edes nimeään peleihinsä. Ja kappas, tässä samalla selvisi, että Atlus keksi myös purikuran. Kaikkea sitä vahingossa oppiikin. Tässä ekan kentän biisissä oli jotain tosi tuttua ja pitkään mietin, että mitä ihmettä se on. Ensi tuli mieleen Ninja Ryukenden, tai siis Ninja Gaiden, tai siis Shadow Warriors, mutta en löytänyt mitään kummempia yhtäläisyyksiä. Sitten tajusin, että hei, tämähän on vähän niin kuin se Rockman 2 ekan Dr. Wily-kentän biisi. Kuuletteko? Otetaan vielä hidastettuna uudestaan. Tarkoittaako tämä, että pelissä on plagioitua musiikkia? No jos ihan rehtejä ollaan, niin tän tason samankaltaisuudet musiikeissa on hyvin tavallisia ja tää mun pieni kutin aivoissa on vahaskellut kaikkea aikaa. Sitä paitsi tää peli ilmestyi vuosi ennen Rock Band 2, joten mahdollinen plagiointi olisi mennyt toisinpäin. Kas tässä, oi Bajo Senshidan, anteeksi pyyntönäni, tosi originaali musiikkipalkinto. Jaa, mitähän tällä kertaa oven takana? Hetkinen! Tämä muuten normaalin näköinen, mutta mustasilmäinen nainen pyörittää majataloa ja tarjoaa elinvoimien palautusta 20 eurolla. Jaa, tääpä olikin erittäin japanilainen majatalo. Näyttää siltä, ettei tässä maailmassa niin paha hätä oo, mut haluaisin huomauttaa, että taivas on musta, vaikka aurinko paistaa. Tossa tuli mieleen, että tän Danin ulkonäkö on vähän mysteerinen. Introssa, majatalossa ja sumopainissa on vihreä tukka ja punaisia raitoja vaatteissa, mut itse pelispraitilla on ruskea tukka ja valkovihreät vaatteet. Omat aivot ainakin tulkitsee nuo vihreiksi adidasverkkareiksi ja valkoisiksi kumisaappaiksi. Luultavasti devit teki kokeiluja ja tuli siihen tulokseen, että noilla introväreiltä olisi näyttänyt kahdelta värioksennukselta, vaikka itse kun pikkusen kokeilin paintilla, niin ei tästä niin kauhean näköinen tullut. Muutoin tämän pyöreä naama, huono ryhti ja kampaus muistuttaa jotenkin oudosti Niilo Pielisestä. Mitäs tällä kertaa? Paikassa, missä on kolme sinistä pilaria vierekkäin, on sisällä sinun vartaloi salaisuus, jota sinä et tiedä. No, katsotaan, jos tulee vastaan. Nyt ei tapahdu hetkeä mitään, joten nopeutetaan pikkasen. No niin, nyt mä hyppään taktisesti tuon yli ja lyön selkää ja...
takana on Masaan huone. Riittääkö energiasi? Onko sinulla spaidashotto? Tässä on eri aseitakin. Joo, kyllä me pärjätään. Niin, ja tosiaan, nämä bossit on kai niitä inkriisereiden äitejä tai jotain emoalieneita. Ah, Godzilla! Tai itse asiassa yksi niistä aiemmista viusta näytti tätä enemmän Godzillalta, mutta anyways. Tässä on taas vaihteeksi vähän paha vältellä osumia, mutta onneksi entä jos meet kontalleen, niin iso osa pomon padeista menee ohi. Tuo eurolla näkyvä luku, mikä on kasvanut koko peliaja, on tosiaan pomon hiparit. Se on tehty tässä pelissä silleen jännästi, että mitä nopeammin ehtii bossille, niin sitä heikompi se on, mutta vähemmän aikaa tutkii paikkoja, ja jos ehtii tuhanteen asti, niin kuolet itse. Ai perhana, meninkin voittamaan. Olin suunnitellut häviäväni tässä ja häkeväni kolmen pilarin paikasta sen Spider-Shotin, mitä vastaan tuo heikko, mutta no mitäs turhia, kun on näin hyvä. Hetkinen, mennäks me taas sillä aikakoneella? Ja vaihtiinko me just vaatteet punaiseksi ninjaks? Oh, ei sitten. Mut oikeesti, tuliko se aikakone meidän mukana ja on jossain vaan parkeerattuna vai mentiin just jollain hissillä, joka on ihan saman näköinen sen kanssa? Onko tää niinku joku Doctor Who-juttu, missä se aikakone on naamioitu näyttämään joltain kohdeajan jutulta, ettei herättäis huomiota? Ja mikä se ninja oikein oli? Toka kenttä on sit ihan erinäköinen ja tuntunen, mut ehkäpä jätän tän nyt tähän. Tähän video on venynyt ja venynyt, vaikka halusin tehdä tästä vähän lyhyemmän ja jätän muillekin vähän nähtäväs, joku vaikka innostuu pelaa tätä itse. Tää on kuitenkin vielä mainita, että tästä oli suunnitteilla läntinen lokalisaatio, joka tuli melkein julkaisuvaille valmiiksi ja ilmeisesti kiertää netin pimeitä kolkkia. Nimeksi olisi tullut Bashy Bazook, Morphoid Masher, mitä muutama asiakäyttävä artikkeli haukkuu, mut mikä on musta ihan upea nimi. Linkkaan ne vaikka descriptionissa, mut älkää ihmiset lukeko niitä sivuja liikaa, koska niillä on artikkelit varmaan puolista peleistä, mitä mä aion käsitellä lähitulevaisuudessa. Selvisi muuten sattumalta tämän googlatessa, että Bashy Bazook on itse asiassa englanninkielen nimitys joillekin osmanivaltakunnan sotilaille, mikä on suomeksi kai Bashy Bazookki. Ilmeisesti jossain Tinti-osassa kapteeni Haddock käytti sitä loukkauksena ja se on jäänyt elämään semmosena hassuna ihmesanana. Sitten kun voitatte jonkun trivia-kilpailun tämän tiedon ansiosta, niin muistakaa kiitospuheessani suositella tätä mun kanavaa. Niin joo, sit varmaan loppuyhteenvedon paikka. Tarviiko osata japania? Siitä on apua, mut kyllä tän pääsee läpi osaamatta lukea. On myös fanien tekemä enkupätsi ja se melkein valmis virallinen käännös, jos sille päälle sattuu. Harmittaako, ettei ilmestynyt meillä? Tää on aika keskitason peli, eikä varmaan olisi ollut kenenkään suosikki, mutta olisi tätä ehkä jaksanut pelata. Varsinkin 87 pelistä on ihan hyvää, mutta itse kun sain Nessi Ysäri alkuvuosina, niin ei tätä olisi juuri noteerannut. Onko tätä mitään järkeä pelata koronan vuonna 2? Suosittelen, jos fanittaa erityisesti Castlevaniaita ja näitä muita NS-tönkömpien kontrollien pelejä, jossa ideana liikkuu harkitusti ja tarkasti, ja ne tyypin parhaat pelit on jo koluttu läpi. Välillä tässä tulee myös vastaan kaikkea tosi outoja juttuja, ja voi olla niidenkin vuoksi pelaamisen arvoinen. Niin, ja jos on tosi kova Atluksen fani, niin saattaa haluta pelata yhtä niin ensimmäisistä peleistä ajalta ennen kuin kukaan oikein ties niistä mitään. Tästä ihan mietityttämään myös semmonen, että Wikipedian tai oikeastaan noista artikkeleista, mihin Wikipedia viittaa, mukaan tämän lokalisaatiota ei julkaistu, koska se on liian samanlainen toisen pelin nimeltä Xexyx kanssa. Vilkaisin vähän ja hetkinen, mähän omistan ton pelin japanikielisen versioon, sitä ei julkaistu Euroopassa, enkä pelannut sitä varmaan ikinä. Yksi pääsyistä, miksi aloin tekemään näitä videoita, oli nimenomaan motivoida itteni pelaa näitä retroarteita enemmän ja niitä samoin vanhoja PC-pelejä vähemmän, joten tässäpä hieno chanssi. Nähdään siis ensi kerralla Kamen Onkaishi Urashima Densetsun merkeissä. Morjes! Thank you. Thank you all. Thank you. Very, very nice. I think you should forget about Starfleet and play Domjot for a living. No, this is nothing. A little trigonometry, some minor wrist action, a Baroque. There's a game. Puhuks toi just musta?